Moro! Mä oon Asku ja voisit sanoa, että on vihdoin tää mun seuraava video. Mä ajattelin, että seuraava video tulee varmaan nopeasti pihalle. Toisin kävi. Eli muutama viikko sitten mä aloitin vloggaamisen ja laitoin mun ekan videon. Ja se oli tosi jännää. Ja ihan yhtä jännää on tää seuraavakin videon laittaminen näköjään, koska mä en osannut oikeasti päättää. On ollut silleen, että mä oon ottanut tosi monta otosta, mutta mä en osannut päättää, että mistä mä teen, tai on aina se, että no ei tää on hyvä tai muuta. Ja sit mä oon oikeasti aika vierinyt, ja mä oon siis tässä takana heiluu mun 8-kuukautinen pikkutyttö Shani, ja jonka kanssa mä oon kotona, ja joka vie myös aikaa jonkin verran, totta kai luonnollisesti. Se on mun ykkösprioriteetti, ja videoiden editointi tapahtuu silloin, kun Shani nukkuu. Eli aika on silleen niin kuin rajallista, ja sen takia mä oikeastaan ajattelinkin, että mä aloitan mieluummin videoblogin, koska helpompi on enää rekkiä, kun en näpyttää, mut sitten loppujen lopuksi tässäkin on myös tää editointi. Eli tää pikkuneiti täällä on Shani, ja varmaan tulee näkyy näillä videoilla jonkin verran myöskin, koska auhani, no. Ja on oppinut nyt just mitään hiuksista ja on siitä tosi innoissaan. Ja joku oli laittanutkin, että ota Shani videolle, no tässä se on. Ja kyllä varmaan tulee notkumaan näillä videoilla jonkun verran, koska sen kanssa mä nyt oon täällä kotosalla päivisin. Mitäs mä voisin kertoa itsestäni? No sen verran, että on puoliksi jamaikalainen, puoliksi suomalainen. Ja mun iskä on siis Jamaikalta, äiti Suomesta. Ja mä oon myös kaksikielinen, eli enkku, suomi, S2. Ja Shanille mä puhun myös enkkuu, niin yritän opettaa sille vähän sitten tätä toista kieltä, niin ymmärtää sit vähän englantia. Joo, no siis mä oon ollut naimisissa 9 vuotta, ensi vuonna tulee 10. Me ollaan siitä tosi iloisia, koska se on mahtava etappi ja varmasti juhlistetaan sitä sitten isoilla juhlilla tai jotenkin. Ollaan opittu ja kasvettu niin kuin paljon ja ei voi muuta kuin olla tosi kiitollinen vaan näistä vuosista. Mentiin siis tosiaan aikaisin naimisiin. Me oltiin 18 ja ei silloin oikeastaan tiedetty hirveästi mitä me oltiin tekemässä, mutta hyvin on sitten mennyt. Totta kai on ollut paljon kaikenlaista, mutta niistä on selvitty ja kasvettu tosi paljon yhdessä. Siis mun mies julkaisi nyt tänä viikonloppuna myös ensimmäisen solo-albuminsa. Sellainen kuin Herranjengis. Mä voin laittaa tuohon alle vähän lisää infoa siitä ja vähän linkkejä, että mitä niin se tarkoittaa. Me oltiin nyt siis viikonloppuna siellä levyjulkkarikeikoilla, mikä on myös yksi syy siihen, että tää videon ulostulo on kestänyt, koska siihen on mennyt jonkin verran aikaa. Mä oon ollut siinä auttelemassa ja no, aika vaan menee niin nopeasti. Mutta tässä on muuten tämmönen uusin paita. Ne myy myös näitä teepaitoja. Tää on nyt vähän pieni tämmönen mainos. Mutta mä varmaan ajattelen, että mä teen sellaisen myös, että mitkä on mun tän syksyn suosikit. Niin tää on ehdottomasti yksi niistä, tää teepaita. You don't wanna show it? Yeah! Shani on ihan innoissaan nyt tästä. Hei! Shani ei halua näyttää tätä teepaitaa, mutta näytän nyt kuitenkin. Let's show it, Penny. Come on. Yeah, good girl. Here we go. Eli mä tykkään ihan sikana. Tästä mä oon ihan innoissaan. Niillä on ollut siis aikaisemmin kaikkea teepoitoja ja se on musta niin mahtava nähdä, että joka kerta menee vaan siistimpään suuntaan. Tässä on siis Herranjengissä on toi levyn nimi 2012, koska 2012 ne on aloittanut tän koko homman. Ja sitten täällä lukee Seek and you will find. Etsivä löytää. Ja on myös yksi sinkun nimi. Mutta mä laitan tuohon alle vähän lisäinfoa, niin sieltä voi sitten käydä kattelemassa, että mistä tässä on kyse. Mä laitan varmaan sit keikasta sitten myöhemmin lisää vähän klippejä ja vähän niinku, että minkälaista siellä oli. Ja niin päästä tekin vähän näkee, että millainen keikka se oli. Oli siis aivan mieletön viikonloppu, aivan huippu niinku, keikka ja huippuporukka, minkä me saatiin tehdä Niin laitan siitä vähän lisää sit vielä myöhemmin varmaan tässä
vielä ennen kun tää vuosi loppuu, niin päästä vähän sneak peekkaa sinne, että minkälaista siellä oli, jos et ollut paikalla Turussa. Ja yksi semmonen haaste, ehkä minkä mä haluaisin heittää teille, koska mä oon niin huono päättää, että mistä mä haluaisin tehdä, niin laittakaa vaikka ehdotuksia Snappiin, Instagramiin tai video alle, mihin vaan. Mä voin laittaa tohon alle vielä noin sosiaaliset mediat, missä voi laittaa niitä ehdotuksia. Niin pistelkää vaikka sinne, että mikä olisi semmonen, mitä voisi seuraavassa videossa tehdä. Ja se ehkä se syksysuosikit voisi olla yksi semmoinen vaihtoehto. Katsotaan. Mutta siis silleen. Mut hei, tää nyt oli ehkä tämmönen lyhyt update vähän. Ja, hauska nähdä mitä tästä tulee. Tää on ollut ihan uusi juttu tää vlogi. Ja mä oon tosi kiitollinen kaikille, jotka olette jo tilannut kanavaa ja tykännyt siitä ja ollut kärsivällisiä. Ja mä yritän saada nyt sen seuraavan videon vähän nopeammin pihalle, niin yritän. Katsotaan. Mutta kiitos kaikille. Nähdään taas. Moi moi!